Eli käy jättekö? Tässä on vasta murto-osa, mitä sä nyt oot nähnyt. Näinkö sen piirroksen siellä lipunmyyntikioskissa siellä? Eihän me ole päästy vielä niin kuin vasta raapastaan tässä. Joo. Onko tämä se potkukelikka vai potkuri? Tukialushävittäjä, Blackburn Squall. Tai mitä siitä nyt on jäljellä. Tuommoisella näitä hiputti, kato Britin lentokoneesta niille kamat. Varusteet tällaisessa näin. Siinä on Thompson. Niin, Steni. Stenihän tuo. Steni. Ne lukee Steni, mä muuten. Missä se on? No niin lukee. Sehän oli saksapussu. Englantilainen. Se oli englantilainen. Tämä on neljä eri mallia. Tämä on kakkonen nähtävästi. Ei varmaan kauhean. Steen kakkonen, MK2. Tämä D1. Pieni lipas. Se on MK42. Mikä tämä? MK42, saksalainen konekivä. Saisi olla valot näissä. Saisi olla. Vähän on pimeä. Siitäkin voi. Aukeaa, kun... Siitäkin voi tehdä valituksen. No niin, Skoda, eli lauantai aamu on kyseessä. Olemme täällä Fennia Expressissä taas nyt, eli tuossa tulikin tutut kansimiehet heti jututtaa, että taasko täällä tää sama kaveri. No, ei se mitään. Kaveri jää nyt eläkkeelle. Onnittelin hän. Tuollahan se menee. Jää eläkkeelle ihan tässä nyt ensi kuussa, niin sitten sillä on aikaa ajella. Se on pyörämiehiä. No mitä tässä on tapahtunut? Eihän tässä ole tapahtunut yhtään mitään. Eli tultiin lauttarantaa tuossa hotellilta. Kesti 5 minuuttia ajaa tänne ja pikkasen se rikotteli tuossa noin. Että pyörät on sidottu. Ja nyt lähdetään sitten sitä aamupalaa kohta nauttii tonne tai jossain vaiheessa otetaan nyssäkät mukaan ja tälleen, kun hotellissa sitä aamiaista ei nyt saatu sitten, eli piti turvautua niihin busseihin. Mutta bussi aamiaiset ja mulla on tuossa kyllä itsellä hedelmiä, vaikka mitä banaania ja omenoita ja mandariinejakin on. Ja sanoinko mä jo banaanit ja omenat ja mandariinit ja rusinat ja pähkinät ja tälleen ilmatariin. Että Timpa, voisitte kertoa lisää, että mitä tässä on tapahtunut? Annettiin laivaa, tällainen hieno alustas on, ja nyt vaan täytyisi osata tältä autokannelta tuonne yläkannelle. Niin. Palelemaan. Onko käynyt näin, että täältä on löytynyt joskus turisteja, ne on ollut täällä harhailu monta vuotta, että ne ei ole osannut täältä pois? Joo, niin, nämä urbaanit legendat väittää. Tuollahan on erilaisia, monta vuoroa edes takaisin. Erilaisia ovia on tuolla, nimittäin tuollahan sanotaan, että no smoking deck 5, niin mä kehottaisin, että lähdetään tuonne deck 5 vaikka ajelle. Tupakoitsijoille joku toinen ovi tällä toisella laidalla, mutta sieltä voi murskahtaa vielä. Aivan. Sitten se on tuollainen porrasaskelma ukon kuva, eli se menee niin kuin portaita, mutta mä en tiedä sitten tarkoittaako se mitään, mutta mennään tutkimaan. Se on joku kuntoilupaikka. Se voi olla... Kävelyhän on tänä päivänä. Aivan. Kymmen. Se on gym. Niin. Gym-sali. No joo, kiitos tästä Timo sulle. Ja... Kysymme vain, jos on jotain epätulosta. Me kysymme jatkossakin nimittäin tässä ja katsotaan sitten vielä nämä pyörätsekit. Eli kaikki on sidottu asian mukaisesti, niin kuin nämä ja vaihde päällä ja sivutuen suutta. Esimerkiksi mä kysyn, että vaimo ikänsä nuorta. Okei, joo.
oli siinä katossa, kun se sanoo vaakkaan. Pitääkö laittaa käsiin? Joo, joo, just. Joo. Mihinkäs te hyvät herrat olette nyt matkalla? Kyllä me varmaan Norjaan. Norjaan? Mitäs sillä Norjassa taas menette sinne? Sanopas sinne. Mennään Trondheimiin ensimmäisenä katselemaan sinne vähän tykkejä ja siinä on, oliko sitä vähän matkaa eteenkin päin, niin siinä on toinen paikka. Että... Sinne Utvordaan. No niin, niin. Mutta vastahan Tatu saakin oli, onko tästä kuukausaikaa, kun sä olit siellä katselemassa tykkejä, että eikö ne tykit riitä? Kyllä ne riittää, mutta ajan ei riitä koskaan. Ai niin. Mutta entäs jos silloin taas niitä rahankeräysjärjestöjä tai näitä tämmöisiä rahankeräyskampanjoita päällä näillä poliiseilla, miten sitten sun pannaan? No eikä tuonne, mä usko, että ne antaa tämmöiselle persaukiselle miehelle sen verran kato alennusta, ettei sinne mitään. Niin, että rapaattia tulee. Joo. Aivan, no eihän sitten tässä ole mitään hätää. Ei oo. Ja Osmulla on kopteri matkassa kuulemma, että saadaan hyviä kuvia sitten tuolta. Ainakin se Tenforce on semmoinen hieno koskipaikka, minkä voisi kuvata sieltä. Paitsi se on Ruotsissa ja siellä sä kuvata. Ai niin, se oli Ruotsissa. Mutta joo. Ja sitten siinä on äänsi tää flight zone. Okei. Se ei välttämättä aina nostaa. Jos on lentokentän lähellä, joo. Niin se on este. Nostaa ollenkaan. Joo. Harmi, kun se tietoja voi ohittaakaan millään lailla. Kyllä niitä voi ohittaa, mutta se on enemmän laajalla. Voi ohittaa kuulemma. Sitten. Katsotaan vielä jukenpyörä ja rengas etuseinää tai sivuseinää vasten niin kuin kuuluu ja tälleen. Tämähän on ihan hokkivokki. No niin. Täällä ollaan niin nukuksissa, että lähdetäänkö me kotiin? Ja pienen kiertolenkin kautta. Et lähdetään? Joo, lännen kautta kiertää. Mitäs täällä lehdessä sanotaan? Saaks tätä kattoo? Se on vanha lehti. Siinä just varoitellaan tästä omena lihavuudesta. Mä oon näin hoikka, mutta vatsa on pyöreä, joten mä oon paastonut ja syönyt vain yhden perlingin. Okei, okay. No se sallittakoon. Viimeisen puolen tunnin aikana. Mulla on nyt PMR-kupeli, niin tosiaan se tulee piuhalla siihen senaatien istuttuaan. Se on monoona, mä pelkästään, mä en pysty puhumaan.
Mutta miten, mulla ei pidä vettä yhtään pois. Ei yhtään. Kyllä mulla on. Toimi ei ole mitään. Milloin kun sä ostettu? Mulla on 2007. Se on silloin aika uusi. Siinä kun se tuli. Mulla on varmaan samoja ikiä sitten, mutta ei niinku aivan samalla. Mä en tiedä, mulla itse asiassa on kyllä, mulla on kaksi niitä, niin mulla on toinenkin mukana. Tässä kun vielä se toinen, niin kun ei ottaa käyttöön, jos se on yksilö. Ihan kummasta vaan, käydään molemmissa. No niin, Ten Force on tämä, tai itse asiassa Ten Forsen on tämä Ruotsin korkein putous, niin kuin kohta näet, you can see. Siellä Markku meni jo tsiikaa. Tämähän ei ole vesimäärältään Ruotsin suurin putous, mutta tänne nyt tultiin, kun tää on tässä sopivasti reitin varrella ja tästä ei iso mutka tullut, niin sen takia. Sillä päätimme tulla tähän. Nää on hyviä nää välipalakeksit. Tää onhan siinä vettä jonkin verran, mutta keväällähän se on vielä hienompi. Isompi. Joku oli unohtanut hanan kuitenkin auki. Ei ollut suljettu. Tai sitten tiiviste vuotaa. Niinpä. Ei se ollutkaan hei suljettu tuo, tai sitten tiivistö vuotaa. Joku on tapahtunut. Se on venttili laulennettu. Joku. Oliko tämä mikään? Että oliko tämä mikään? Kannattiko tulla? Mut me ei saatu kahvia. Se oli kiinni. Kahvi oli kiinni, harmin paikka.